Tämä Joensuun puhelinlaitoksen talo on yli 100-vuotias ja tontin ensimmäinen ostaja oli kupariseppä Karl Lagerstrand länsirannikolta kotoisin. Mutta hän ei saanut tähän rakennettua mitään, koska hänen liiketoimintansa ei lähtenyt käyntiin sillä lailla kuin hän toivoi. Hän joutui asumaan aluksi kaupungin ulkopuolella, eikä sieltä oikein ollut mitään yhteyksiä Joensuuhun, joten hänellä oli hyvin suuria vaikeuksia aloittaa yleensä liiketoiminta Joensuussa. Hän piti kuitenkin tätä tonttia itsellään 7 vuotta ja 1861 hän möi tontin vaskenvalaaja Michael Hyvärselle. Hän oli kotoisin Liperistä, mutta hänellä oli myös jotain vaikeuksia saada yritystään käyntiin. Hän oli Joensuussa vain vuoden ja möi jo seuraavana vuonna 1862 tämän tontin kelloseppä Juho Lagerstrandille. Mutta hänellä oli myös suuria ongelmia saada liiketoiminta käyntiin. Hän osti tämän tontin velaksi ja joutui luovuttamaan sen kaupungille takaisin samana vuonna, kun hän sen osti. Seuraava omistaja oli sahakirjuri Antti Pöllänen, joka oli töissä Utran sahalla. Ja hänellä oli vaki ja varma työpaikka, niin hän sai tämän tontin pidettyä itsellään. Vuonna 1865 hän sai tontille rakennusoikeuden omaa pientä taloa varten ja hän muutti 1866 tähän perheensä kanssa. Hänellä oli vaimo ja 2 lasta. Pöllänen asui tässä 10 vuotta ja luultavasti viihtyi hyvin. Tämähän oli aika keskustaa tuon ajan Joensuussa 1860-luvulla. Pöllänen muutti pois Joensuusta ja samalla hän pani tämän tontin ja talon myyntiin ja sen osti kauppakirjuri J. Harlin. Ja hän asui tässä talossa 3 vuotta. Harlin möi talon sitten Igor Judinille, joka oli kirjanpitäjänä tuossa Juutisen kaupassa. Kauppakirjuri Igor Juutinen oli setänsä Konstantin Judinin palveluksessa. Konstantin Judinhan oli varakas kauppias Joensuussa, tukku- ja vähittäiskauppias, laivanvarustaja, maanviljelijä ja hänellä oli myös Ylämyllyllä kauppa ja mylly. Igor Judin asui tässä talossa, pienessä talossa. Hän ei kuitenkaan sitä korjannut eikä mitään ja hän asui tässä 7 vuotta. Ja sitten Judin pani myyntiin tämän ja hän sai sen myytyä Joensuun Telefon Fabrik-nimiselle puhelinyhtiölle, joka oli jo perustettu vuonna 1899. Ja puhelinyhtiö etsi koko ajan tonttia, että saisi keskitettyä toimintansa Joensuussa. Ja niin tämä tontti siirtyi Telefonifabrikille ja puhelinyhtiö tiesi heti tarkkaan, mitä tähän rakennetaan. Ja hän antoi rakennusmestari A.V. Pitkäselle ohjeet, että hän piirtäisi tähän talon. Ja tämä talohan oli 2-kerroksinen kivitalo, johon tuli kaikki puhelinyhtiön toiminnot. Talo valmistui 1911 ja samana vuonna kaikki puhelimen toiminnot siirrettiin tähän. 1919 puhelinyhtiö möi tontin ja talon Joensuun kaupungille ja se on ollut siitä pitäen aina 1990-luvun loppuun Joensuun kaupungin. 40-luvulla tähän tontille rakennettiin Tupala-niminen kivitalo
johon tuli asuntoja ja muita toimintoja Joensuun kaupungin tarpeisiin. Tässä talossahan asui maamme kuuluisin viulisti Heimo Haitto, joka oli erittäin lupaava Viipurin poika ja hänen uransa oli huikea. Paitsi että hänelle tuli jotain ja hän muutti Amerikkaan ja eli siellä kulkurielämää useita vuosikymmeniä. Hän ei kerro niistä kulkurielämästä oikeastaan mitään, mutta 1980-luvulla hän muutti Joensuuhun ja hänestä tuli Joensuun kaupunginorkesterin viulisti. Ja hänelle tarjottiin asunto tästä puhelinosakeyhtiön talosta ja Heimo Haitto asui tässä kuolemansa saakka. 1940-luvun taitteessa Joensuussa ja Suomessa kyyditettiin hyvin paljon ihmisiä Venäjälle, koska haluttiin, että menkää vasemmistoliittolaiset ja vasemmistolaiset Venäjälle. Ja niinpä esimerkiksi presidentti Ståhlberg yritettiin kyydittää rajan yli Venäjälle. Mutta Ståhlbergin kyyditysmatkahan päättyi Joensuuhun ja hänen autonsa, kyyditysauto, parkkeerattiin tähän kulmaan tuon puhelinlaitoksen tontille ja se oli siinä useita päiviä. Ståhlberghan meni Joensuussa ystävänsä Johannes Laineen luokse, kun hän pääsi karkuun tästä kyyditysautosta. Vuonna 1994 tämän tontin ja talot osti Elisa ja se piti vuoteen 1912, jolloin perustettiin kiinteistö Oy Jugend ja se perustettiin nimenomaan tätä vanhempaa taloa varten. Elisalle jäi tämä toinen talo. Ja tähän Jugendin pääomistajaksi tuli arkkitehtitoimisto Lappalainen et Korjonen, joka omistaa vieläkin tämän talon. Ja tässä talossahan on paljon vuokralaisia ja tässä on myös Lappalainen et Korjosen arkkitehtitoimisto. Rakennuksessahan on tehty peruskorjauksia hyvin paljon, eikä siellä alkuperäisiä aineksia juuri ole muuta kuin tämä ulkoasu, joka on suojeltu. Mutta rakennus toimii erittäin hyvin pienyritystiloina, insinööritoimistoina, arkkitehtitoimistoina ja muuna mainostoimiston alan yrityksiä.